Mä olen Mikko Pelkonen, toimin operatiivisena päällikkönä Kasalla ja olen vastuussa sitten Suomen kentän puolen toiminnoista. Kasalla on ollut sitten oikeastaan ihan alusta asti. No, Kasalla toimitetaan kodin tavaroita ja kodin koneita oikeastaan ympäri Suomea sekä Pohjois-Ruotsissa. Toimipisteet löytyy ihan etelästä pohjoiseen asti ja niihin me saadaan päivittäin tavarat lähestulkoon ja sieltä sitten jaetaan asiakkaille kotiin asti. Asennustaitoa, ajamistaitoa ja sitten ehkä keskiössä on kumminkin asiakaspalvelu. Ja sitä ei löydy niin helposti, sanotaan näin. Tai henkilöitä ei löydy niin helposti, kenellä olisi tätä kaikkea kolmea osaamista. Meillä on tosi paljon vaihtuvuutta niin kun toimitusmäärissä on ihan päivätasolla, viikkotasolla ja sitten eri vuosien aikana. Ja Doppler on sitten auttanut meitä löytämään esimerkiksi apukuljettajia tosi nopeastikin, mitä ollaan voitu sitten hyödyntää ihan siinä päivittäisessä toiminnassa sekä esimerkiksi sairaustapauksissa auttanut löydetty hyvin paikkaaja ja niin edelleen. Niitä tekijöitä on vaikea löytää, varsinkin sellainen vaihtelevasti, että meille tulee tänään tarvittaisiin 10 henkilöä, huomenna tarvittaisiin 15 henkilöä ja siinä Doppler on esimerkiksi auttanut meitä. Toimitaan koko Suomessa ja Doppler on ollut siinä apuna meidän kaikilla toimipisteillä lähestulkoon. Siis tosi helppoahan se on, että Dopplerin kanssa ollaan sovittu periaatteessa alussa, että millä lähdetään liikenteeseen ja sitten heillä on hyvä järjestelmä, mikä hoitaa oikeastaan kaiken työn, varmaan molempien puolesta. Et ei tarvitse kuin puukata kaveria, kaveri saapuu aamulla paikalle, niin sillä tapaa ollaan toimittu ja hyvin on toiminut tähän mennessä. Siis se helpottaa vähän esimerkiksi rekrytoinnissa. Meillä ei ole niin suurta massaa, ketä tarvii rekrytoida taloon sekä jos meillä ei olisi Doppleria, niin meillä saattaisi jäädä jotain toimituksia viemättä.